En ole pitkään aikaa nyt ostanut työkaluja. Tai nyt pitkään aikaa. Mutta joka tapauksessa niin jäi tuossa vissiin 1 kuukausi väliin, ettei tullut hommattua. Niin nyt on mitä kanssa pitkään harkinnut tämä akkukäyttöinen mutterivääni, mikä pulttipyssy. Painilmakäyttö siihen on useampiakin tuossa, mutta se on jokseenkin inhottava aina tota letku aina vedellä tuossa kohteeseen, niin nyt sitten tuo nyt on kuitenkin aika kallis ostos ja Ryobilla nyt on sitten tämmönen. Tää on tää vahvempi, missä on vääntövoimaa enemmän, niin testata se nyt sitten, kuinka se toimii. Akku ei ole ihan vielä täysin lataantunut, mutta kyllä se varmaan tohon, tai riittääkin, noin 5 amperitunnin akulla. Niin katsotaan nyt, miten se sitten toimii. Tämä väri on kyllä vähän tämmönen arka. Äkkiä näkyy tuo lika, että voisi nyt on vähän toinen. Että onko se nyt niin kauheasti väli, jos tämä pinta nyt on kuitenkin helposti putsattavissa. Eli mä ostin tämän koneen ja sitten laturi ja akun. Täytyy ostaa vielä yksi akku. Tämä on kolminopeuksinen. Katsotaan nyt, oliko se toi hylsy tota oikein koko. Tätä tosiaan on osin Makitaa mieluummin ostanut, mutta tällä kertaa mä nyt otin tämän. Halusin testata, kuinka tämä toimii. Ostan ehkä tuon Makitankin, mutta myöhemmin. Joo, nyt mä ymmärsin. Oli väärä. Heikoin momentti ensin. Hyvinhän toi toimii.
Lujaa. Joo. Se nyt sitten, kun pääsee enempi käyttämään, näkee, että kestääkö tää ja kuinka tiukkoja pultteja saa sitten auki. Tämä Ryobi on hiukan halvempi kuin Makita, niin. Mutta kyllä mä sen Makitankin vielä ostaa sitten jossain vaiheessa.